August 1941. Whatever remains of the Soviet 23rd Army after the Battle of Porlampi retreats south towards Leningrad all across Karelia with the Finns in hot pursuit. The Finns cover 60 kilometers in a single day and arrive at Ino on the 31st. They send scouts forward, only to find Ino Station deserted. Pushing east along the coast, they run into a large group of stranded Soviets. Among the stranded units are two massive railway guns, which the Finns are after. They are stranded because of a railroad blockade caused by sabotage. They are frantically trying to build tracks around the blockade, but then the Finns arrive and they have no option but to fight. In this mission, you will be in charge of the attack. Send scouts to check out the front line and send scouts to find the railway guns to the north. With a bit of luck, you might even be able to use the railway guns. For that to happen, you will have to move quickly. Make sure you capture them intact and deal with any counterattacks immediately. Soldiers, the enemy is retreating, but our Air Force has informed us that their progress has come to a halt. This is a great opportunity to seize a vital piece of equipment and turn the tide of the war. Your objective today is to capture a set of Soviet long-range railway gun. Move northward, through the woods, until you reach the railway tracks, and await further instructions. Avoid unnecessary engagements with the enemy. We do not have the manpower to spare. Stick to the point. Huomio. Tässä ollaan. Isänmaa kutsuu pojat. Teidän käskystä. Teidän käskystä. Tehkää nyt jotain! Asemia ei jätetä! Pysykää tyhjene! Aseet laulamaan! Ampukaa niitä! Kulittakaa niitä! Pysykää matalana! Perkele! Käsky ymmärrät. Suoja tultaa! Isänmaan puolesta. Isänmaan puolesta. Valmiina käskyyn. Tässä ollaan. Valmiina palvelukseen. Käskys tänne. Virkkele! Aina valmiina. Ampukaa niitä! Matalana, pojat! Virtapakki! Isänmaan puolesta! Perkele! Mikä on tilanne?
Käskystä! Saatana! Isänmaa kutsuu pojat. Hoituu. Mitä pitää tehdä? Tippaa tyhjeneen! Tippaa tyhjeneen! Isänmaa puolesta. Lippaa tyhjeneen! Käskys tänne. Puolesta! Isänmaan puolesta. Valmiina palvelukseen. Verta pakkiin! Ampukaa suojatulta! Tässä ollaan helvetti kuulua suojattua. Kyllä! Paikalla. Valmiina. Aina valmiina. Mitä pitää tehdä? Mitä pitää tehdä? Katsoni vaara! Tässä ollaan. Come on.
paikallaan. Siitteisi. Paikallaan. Perkele! Thank you.
valmiina ollaan. Kuulitaan valmiina. Sen jää jätetään. Valmiina palvelu. Ketki on. Teidän käskys tänne. Niin. Nein. Ei perään. Tänne. Kuulostaa! Erkäs! Lisää ammattia! Onnäsiä! Loppu!
Sitä paikoillanne! Aina valmiina! Ammuks toppo! Valmiina palveluksi! Auttakaa nyt joku herran nimessä! Pojaa! Niin? Pysykää matalana! Suojaan! Kyllä! Isänmaan puolesta. Pysykää alhaalla! Varokaa! KK edessä! Nyt tarkkana. Huomio! Mitä pitää tehdä? Pysykää matalalla! Niin? Ampukaani perkeleesti! Lähellä! Aina valmiina! Varokaa! Valmiina! Mitä pitää tehdä? Valmiina palveluksen! Valmiina! Mikä on tilanne? Isänmaan puolesta. Valmiina! Asemaa jätetä! Varokaa! Sisua nyt! Niillä on tykkiä! Matalana pojaa! Matalana pojaa! Laulamaan! Selvä. Mennään, mennään! Get going! Pysykää asemissa! Aseet laulamaan! Right. We have located the railway gun following the railway tracks to the east. It seems they are attempting to sabotage it to avoid capture. One of the railway guns has already been blown up. Quickly, overwhelm the enemy and take control of the last remaining gun. Niin. Huomio. Valmiina palvelukseen.
paikoillamme. Valmiina ollaan. Antaani perkeleesti. Sisua nyt, pojat. Käskys tänne. Teidän käskystä. Valmiina käskyyn. Pysykää asemissa. Mikä on tilanne? Sitten liikkuu. Tarvii sidettä. Asemia jätetään. Tarvitsetko tila? Ampukaa niin perkeleesti. Tästää, tästää tila. Tarvittakaa niitä. Ampukaa niitä. Huomio. Mitä pitää tehdä? Tässä ollaan. Pysykää matalana. Laulamaan.
kivääri! Lippaa tyhjenee! Mitä tehdä? Onnistuu. Pysykää paikoillanne. Aseet laulamaan. Käypi se hyvästi. Meidän käskystä. Perkele! Stand der Gräber!
вообще? Мы тут все погибли! Isänmaan puolesta. Tämä selvä. Se hoidetaan. Ollaan. Suun! Valmiina palveluksi. Paikalla. Näin. Aina valmiina. No niin. Selvää! Isänmaan puolesta. Niin. Isänmaa kutsuu pojat. Well, well, what have we here? It seems the Soviets lost something. Kukaan ei perää. Paikalla. Huomio! Pysykää matalana. Sua nyt! Yeah.
sua nyt, pojat! Merta pakkiin! Käsky ymmärretty! Kuljettakaa niitä! Aseet laulamaan! Kelvollinen käyttö! Käskystä! Aina valmiin! Aina valmiina! Valmiina käskyi! Valmiina palveluksi! Aina valmiina. Valmiina. Well, well, what have we here? It seems the Soviets lost something. Valmiina. Valmiina! Perkele! Ampukaa niin perkele! Merta pakkiin! Teidän käskystä! Isänmaan puolesta. Huomio! Niin. Heti paikalle. Valmiina! Teidän käskystä. Isänmaan puolesta. Aina valmiina. Tässä ollaan. Valmiina palvelukseen. Tämä selvä. Isänmaan puolesta. Tämä selvä. Isänmaan kutsuu puolesta. Tässä ollaan. Heti paikallaan. Mitä pitää tehdä? Mitä pitää tehdä?
Kyllä. Käskys tänne. Paikallaan. Paikallaan. Isänmaan puolesta. Valmiina ollaan. Tässä ollaan. Käskystä.
isänmaan puolesta. Suojatultaa! Aseet laulamaan! Valmiina! Ampukaa niitä! Teidän käskystä! Vaunu lähestyvissä! Vaunu lähestyy! Valmiina! Varokaa! Kiekko edessä! Mikä on tilanne? Ota siitä! Tässä ollaan.
valmiina. Pysykää alhaalla. Isketään kiinni. Paikalla. Teidän käskys. Perkele! Aina valmiina. Teidän käskystä. Valmiina käskyyn. Mikä on tilanne? Pysykää asemissa. Vai perään! Valmiina palvelukseen. Ampukaa niin perkeleen! Minä! Suotuu! Suotuu! Näätelyksiä! Isänmaan puolesta! Isänmaan puolesta. Aina valmiina. Eteenpäin! Teidän käskystä. Mitä räjille? Muistaa pommat! Mitä pitää tehdä? Toinen! Virkkele! Niin.
valmiina palvelukseen. Isänmaa kutsuu pojan. Ammuks toppoon. Se hoidetaan. Tässä ollaan. Tässä ollaan. Huomio. Käsittelee vähän tuo. Valmiina. Paikalla. Конечно! Mikä on tilanne? Isänmaan puolesta. Mitä pitää tehdä? Valmiina ollaan. Pysykää paikoillanne!
Käypä sieltä. Minun syötä. Niin. Tässä ollaan. Kyllä. Aina valmiit. Kyllä! Ne ampuu ihan lähelle! Varokaa, pojat! Tässä ollaan. Paikalla. Paja tultaa. Paikalla. Matalana, pojat! Mitä pitää tehdä? Mihin oli se kuuluis valmiina ollaan? Ampukaa nyt perkele! Perkeleesti!
Valmiina käskyllä. Teidän käskystä. Paikalla. Huomio. Aina valmiina. Все внутрь. Aina valmiina. Mikä on tilanne? Tässä ollaan. Valmiin. Мы закончили починку. Да, командир! Валмина Алла! Эти пайкалла! Käskystä! Кто-нибудь, меня ранили!
Кто-нибудь, дайте аптечку! Помню. Valmiina palveluksi. Huomio! Paikoillanne. Мне больно. Врача, помогите. Не хочу умирать. Парни ранены. Чёрт. Добрались до меня. Aina valmiin. Alhaalla! Teidän käskystä. Ei.
Ja sitten liikkuu. Käskystä. Huomio! Paikalla. Asia ymmärrä. Tehkää nyt jotain! Valmiina palvelukseen. Huomio. Valmiina käskyyn. Isänmaan puolesta. Isänmaan puolesta. Paikalla. Paikalla. Huomio. Mitä pitää tehdä? Käskö ymmärrä? Teidän käskystä. Niin. No niin. Teidän käskystä. Tässä ollaan. The enemy seems to be unhappy with the loss of their railway gun. Our observers have picked up an enemy column moving this way to take their asset back. It is imperative you hold your position and prevent the enemy from destroying the gun.
seinään. I am dispatching additional reinforcements. Bolster your defensive capabilities. Yeah.
enemy sloats in an amphibious assault on the southern coastline. Get to the beach and eliminate their landing crafts. Thank you.
Isänmaan puolustaa.